Tervehdys ja iloista lokakuuta. Yhdysvaltain presidentinvaaleissa on totuttu siihen, että aina nähdään jokin lokakuun yllätys, mutta kukapa olisi osannut odottaa, että tällä kertaa se on presidentti Donald Trumpin koronatartunta. Saat nähdä, mitä tästä seuraa. Täällä kotisuomessa Linnan juhlat joulukuun 6. päivä peruttiin koronan vuoksi ja varmasti hyvä niin, sillä siinähän olisi saattanut käydä niin, että korona olisi lähtenyt lapasesta heti kättelyssä. Moni sanoo, että entisaikaan kaikki oli paremmin ja tottahan se onkin, että Kekkosen aikaan yökerhotkin olivat auki 2 saakka. Mutta moni entinen nuori on jo ehtinyt huomauttaa, että ei näissä ravintoloiden uusissa aukioloajoissa mitään kummallista ole, sillä vanhaan hyvään aikaan baareissa tuli valomerkki 23.30. No, koronapilkusta koronavilkkuun. Tää on visertänyt kerran viikossa, aina tiistaina ilmoittanut, että koronavilkku on hengissä. Mikä siinä, mutta ihan oikeasti kaipaisin kyllä sellaista applikaatiota eli sovellusta, joka kertoisi missä tahansa paikkakunnalla, että mitkä ovat juuri sillä paikkakunnalla voimassa olevat koronasuositukset, eli pitääkö panna maski päähän, kun menee johonkin vai eikö pidä. Nimittäin siitä olen aika varma, että ainakaan Facebookissa niistä ei päätetä, vaikka siltä usein näyttää. Juuri kun oli kerrottu, että rakenteelliset uudistukset työmarkkinoilla ovat mahdottomia tai vievät ainakin aikaa, Metsäteollisuus ry ilmoitti lopettavansa neuvottelut valtakunnallisista työehtosopimuksista ja siirtävänsä ne yrityksiin ja paikallistasolle. Uutinen tuli ihan puskista, mutta ei Metsäteollisuus sitä tietenkään vahingossa tehnyt. Muutenhan se olisi ihan metsässä. Mutta toisaalta tuskin Metsäteollisuudessakaan kuvitellaan, että toisella puolella vastassa on ihan paperiliitto, joten nähtäväksi jää, mitä tästä oikein jatkossa seuraa. Se on tietysti mielenkiintoinen asia, että kun työmarkkinajärjestöjen pitäisi avittaa hallitusta kehittämällä toimia ikääntyvien työntekijöiden työllistämiseen, niin miten käy neuvotteluilmapiirin vai alkavatko nämäkin neuvottelut maistua puulta? Eduskunnan välikysymyskeskustelussa SDP:n Sanna Marin ja kokoomuksen Petteri Orpo ottivat yhteen tavalla, jota on kuvailtu kiivaaksi. Joillekin ehkä tulee järkytyksenä se, että pääministeri ja oppositiojohtaja väittelevät parlamentissa, mutta väittäisin, että molemmille osapuolille noin poliittisessa mielessä tästä saattaa kyllä koitua hyötyä, nimittäin poliittisen keskustelun keskiöön nousevat yleensä hyötyvät tilanteesta. Ei siitä niin kovin kauaa ole, kun valtakunnan ykkösaiheet olivat maahanmuutto ja ilmastonmuutos, ja silloin poliittisen keskustelun keskiössä näyttivät olevan vihreät ja perussuomalaiset. Nyt siis demarit ja kokoomus. No, pääministeri Sanna Marin sai tehtäväkseen EU:n huippukokouksessa edustaa Ruotsia, ja meiltä kysytään, mitä tästä pitäisi ajatella. Se on tietenkin en flygande start, sillä saattaa olla, että tämän pienen askeleen myötä Ruotsi palaa ikiaikaiseen valtioyhteyteen ja saadaan ehkä vielä parempia edustajia euroviisuihin ja kenties vieläkin parempi jalkapallomaajoukkue jää nähtäväksi. Ohi syyskuun läpi repaleisen.